Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Suomen Pankin rahamuseoon. Olen Rikka Brandär Suomen Pankin viestintäyksiköstä omasta ja museon puolesta. Tervetuloa tähän tilaisuuteen teemana tähän historiaseminaariin, jonka otsikkona on Väinö Tanner, pankkivaltuutettu 6 vuosikymmenellä. Meillä on tänään vieraana Lasse Lehtinen sekä Juha Tarkka, Suomen Pankin johtokunnan neuvonantaja. Puheenjohtajana toimii pääjohtaja Erkki Liikanen. Voimme iloksemme todeta, että täällä on erittäin paljon yleisöä paikalla. Istumapaikkoja on valitettavasti vain 100 ja toivottavasti ainakin niin kuin iäkkäimmät vieraat pääsevät istumaan tässä, että voitte vähän katsoa, jos joku on niin kuin vielä iäkkäämpi kuin te. Kiitos. Ja nuoriakin hän on täällä kyllä paikalla myös. Kiitos. Meillä on suora lähetys verkossa. Ja se tämä ei ole vielä mukana siinä. Meillä on suora lähetys verkossa Rahamuseon nettisivujen kautta, eli rahamuseo.fi. Ja huomenna julkaisemme tallenteen tästä tilaisuudesta. Ja verkkolähetyksen takia pyydän, että kaikki mahdolliset kysymykset esitetään mikrofoniin. Tämä tilaisuus kestää noin tunnin. Erkki Liikanen, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Hienoa nähdä taas, miten historia kiinnostaa ja miten historia elää. Ja näistä kahdesta vieraasta sen verran niillä on kaikilla erityinen osuus tässä tarinassa. Lasse Lehtinen on Tanner-säätiön puheenjohtaja. Sen lisäksi julkaisee ensi syksynä kirjan tästä aiheesta. Sitä me ei tiedetty, että kutsuttiin puhumaan. Me ei puffata vielä se kirja, me vain esitellään valmiita. Ja mutta se on hieno asia. Ja Lassella on semmoinen tarina vielä, että hän aikanaan teki Risto Rytistä tunnetun TV-esittelijän, kun Risto Ryti nousi sitten oikeastaan historian taustuilta meitä kansakunnan kansalaisten kärkeen. Juha Tarkka on kirjoittanut, on toinen kirjoittanut Suomen Pankin historiassa ja on sitä kautta Tannerin vaiheita nimenomaan pankkivaltuutettuna 6 vuosikymmenellä paljonkin tutkinut. Mutta lähdetäänpä liikkeelle videolla perinteiseen tapaan. Tämä on vuodelta 1961. Pankin ylimmän johdon muodostavat eduskunnan valitsemat 9 pankkivaltuusmiestä. Niin sanotun suppeamman pankkivaltuuston jäsenet Eskola, Tanner ja Söderjelm saapuvat ensimmäisenä valmistelemaan laajemman pankkivaltuuston kokousta. Siirtyessään johtokunnan kerrokseen he ohittavat 2 pankin huomattavinta taideteosta. Juho Rissasen vuonna 1933 suunnittelemat lasimaalaukset sekä Lennart Segerstrålen vuonna 1943 maalamat freskot. Pankkivaltuusto kokoontuu kuukausittain puheenjohtajansa eduskunnan toisen varapuhemiehen Kusti Eskolan johdolla. Pankkivaltuusmiesten on ratkaistava eräät pankin toiminnan keskeisimmistä kysymyksistä, kuten korkokysymykset, uusien setelimallien hyväksyminen, ulkomaisten luottojen ottaminen, eduskunnalle ja valtioneuvostolle tehtävät esitykset ja niin edelleen. Pankkivaltuusmiesten kokouksessa ovat tavallisesti läsnä johtokunnan jäsenetkin, joilla on myös oikeus käyttää puheenvuoroja. Valtuustoa tutkinut Suomen Pankin historian yhteydessä eri vuosikymmenellä. Miten oli pankkivaltuusto tuolloin ja miten on nyt? Miten vertaisit näitä kahta? Silloin oltiin itsenäinen raha, nyt olin maassa eurojärjestelmää. Pankkivaltuuston roolihan oli Suomen Pankin historiassa vuosikymmenien ajan aivan keskeinen, koska se oli oikeastaan ainoa ja käytännössäkin tärkein rahapoliittinen päätöksentekijä. Silloin kun Suomen Pankki siirrettiin valtiopäivien hoitoon 1860-luvulla, niin pankkivaltuustolesta tuli korkein rahapoliittinen päättäjä, joka ratkaisi kaikki tärkeimmät kysymykset. Johtokunta oli pitkään enemmän toteuttavassa roolissa. Et oikeastaan vasta Risto Rytin aikanaan 20-luvulla
pääjohtaja ohitti merkityksessä pankkivaltuuston puheenjohtajan talouspoliittisen vallankäyttäjän. Että pankkivaltuusto eduskunnan pankissa niin käytti ei pelkästään valvovaa, niin korkeinta päätösvaltaa kaikissa keskeisissä kysymyksissä. Kyllä se on tavattoman tärkeä nykyisinkin, koska se mikä on muuttunut on, että pankkivaltuusto nimittää johtokunnan jäsenet pääjohtajan lukunottamaan. Aikaisemmin ne kaikki nimitti presidentti. Pankkivaltuusto päättää voitonjaosta. Sitten jos tulee sellainen tilanne, että pitäisi pääjohtajasta vapautua, niin vain pankkivaltuusto voi käynnistää sen prosessin, koska Suomen Pankki on itsenäinen valtiosta. Että kyllä se iso asia. Jos katsotaan pankkivaltuuston kokoonpanoja ja näitä jäseniä, niin eikö se historian valossa ykköskaartia sinne on aina saatu? Kyllä siellä on ollut yleensä eduskuntapuolueiden, jos ei nyt puheenjohtajia, niin ainakin kaikkein senioreimmat henkilöt on tyypillisesti olleet pankkivaltuustossa. Toki on olemassa poikkeuksia sillä tavalla, että aivan aina kaikki pankkivaltuutet eivät ole olleet istuvia parlamentaarikkoja, vaan välillä on ollut sitten entisiä kansanedustajia myöskin. Sitten palataan mieleen, ketä istuu tänään pankkivaltuustossa. Siis puheenjohtajana on Matti Vanhanen, entinen pääministeri. Jäseninä on valtiovarainministeri Jutta Urpilainen. On kolme entistä pankkivaltuuston puheenjohtajan jäsenä. Ben Zyskowicz, Olavi Ala-Nissilä ja Seppo Kääriäinen. Säksyn Arto Satonen ryhmän puheenjohtaja, Pentti Oinonen, Ville Vähämäki ja Pia Viitanen. Mutta mennäänpä nyt sitten Väinö Tanneriin. Lasse, Väinö Tanner tuli kansanedustajaksi 26-vuotiaana. Se oli tuohon aikaan nuori ikä. Sinä olit kyllä nuorempi. Ja sinäkin muuten, mutta mikä olisi, joka sai Väinö Tannerin kansanedustajan ehdokkaaksi? Hän ei edes tullut kotiseudultaan kansanedustajaksi. Joo, ja hän oli ollut aika vähän aikaa sosiaalidemokraatti. Siis hän oli löytänyt poliittisen kotinsa itse asiassa Saksassa. Silloin ihan, hän lähti 1902 Saksaan ja vähän muihinkin maihin opiskelemaan, mutta sillä reissulla hänestä sitten tuli paitsi osuuskauppamies, myös sosiaalidemokraatti. Mutta sitten kun hän rupesi seuraamaan tätä liikettä, niin hän tutustui sen ajan vaikuttajiin. Ja siellä oli syntynyt tämmöinen mentorisuhde kuuluisan Eetu Salinin kanssa. Ja sitten se on aika mielenkiintoista sitten, että siinä tämä Eetu Salin oli silloin niin sanotusti pikkusen huonossa hapessa. Hän oli tunnettu ryyppymies. Hän oli erittäin iso poliittinen johtaja, hyvä puhuja, mutta sitten Niina vei häntä juuri niinä vuosina, kun valmistauduttiin siihen 1907 vaaleihin. Ja hän ilmeisesti, siis tämä on nyt ehkä keittiöpsykologia, mutta hän niin kuin ajatteli, että hän on tutustunut nuoreen kielitaitoiseen maailmalla jo matkustaneeseen mieheen, joka on sosiaalidemokraatti ja osuuskauppamies, niin hänet pitää sitten taivutella ehdokkaaksi näille valtiopäivän vaaleille. Ja niin, se Eetu Salin taivutteli Väinö Tannerin. Mä luulen, että siinä ei välttämättä edes hirveästi taivuttelua tarvittu, koska on viitteitä siitä, että Väinö Tanner jo nuorena niin kuin oli varma omasta merkityksestä. Hänhän varhaan meni naimisiin myöskin Lindan kanssa ja heillä oli pitkä avioliitto. Poliitikkojen vaimothan jaetaan kahteen ryhmään. Toiset työntää eteenpäin, toiset vetää taaksepäin. Kumpi hän kuuluu, Linda? No kyllä ehdottomasti, jos otetaan nyt koko matka, siis koko pitkä avioliitto, siihen kuului 8 lasta, niin siis kyllähän tämä Linda oli tuki ja turva. Ja voi olla, että siellä tuli palautetta kotona keskusteluissa, saattoi tulla, mutta aina sitten lopulta kuitenkin oli Väinön tukena. Täydentäisin tähän siihen, että he suinkaan menneet heti naimisiin, vaan he perustivat perheen menemättä naimisiin, koska Väinö Tanner ei kuulunut kirkkoon, niin hän periaatteista ei halunnut mennä naimisiin ainakaan alkuvaiheessa. Se Lindahan liittyy semmoinen mielenkiintoinen tarina. Hän oli ison talon tyttö. Ja kun hän sitten liittyi sosiaalidemokraatteihin, niin isä ilmoitti, että ei ole kotiin tulemista. Hän ei tullut koko elämänsä aikana käymään kotona isän läsnä ollessa sen jälkeen. Se oli hyvin semmoinen klassinen tarina, että porvarisperheen lapsi, tyttö tai poika,
heittäytyy vasemmistolaiseksi. Ja Linda oli oikein vasemmistolainen silloin nuorempana. Siis Linda kuului tähän porukkaan, joka piilotteli näitä Venäjän vallankumouksellisia. Ja voidaan sanoa, että Linda oli silloin ihan nuorempana kommunisti, jos nyt näin voi sanoa, että hän lientyi sitten Väinön matkassa. Hypätäänpä 10 vuotta eteenpäin. 1917 hän oli Suomessa revontaa-aikaa. Tuli Tokoin senaatti keväällä 17. Tanner oli silloin siis 36-vuotias. Hän tuli tämän senaatin valtiovarainministeriksi itse asiassa. Juha Tarkka, minkälaisia aikoja edettiin talouspoliittisessa mielessä tuolloin? No, siihen tapahtui tämä hallituksen vaihdos Venäjän maaliskuun vallankumouksen jälkeen, jolloin keisari luopui vallasta ja sillä tuli ensin ruhtinas Lvov ja sitten myöhemmin Aleksander Kerenski pääministeriksi. Ja heti hallituksen vaihdoksen jälkeen niin Suomen siihen asti venäläistynyt senaatti erosi, se on niin sanottu sapelisenaatti, ja sen tilalle nimitettiin tämä Tokoin senaatti, jossa eduskunnan sen aikuisten voimasihteiden mukaisesti oli enemmistö sosiaalidemokraatteja ja Väinö Tanner yhtenä heistä. Talouspoliittisestihan keskeisenä ongelmana oli irrottautuminen Venäjän taloudellisesta kaaoksesta. Rupla oli syöksy kierteessä ja poliittisista syistä markka oli pitänyt kytkeä ruplan kurssiin ja se aleni sen kanssa samaa vauhtia, mutta heti tämän Venäjän hallituksen vaihdoksen jälkeen niin tämä sidos onnistuttiin purkamaan ja inflaatio Suomessa sen takia sitten, jos ei pysähtynyt, niin ainakin hidastui merkittävästi. Ja sitten myöskin Tannerin myötävaikutuksella onnistuttiin neuvottelemaan paremmat ehdot siihen, miten venäläisten Suomessa olevaa armeijaa rahoitettaisiin. Siihen asti Suomen Pankki oli vaihtanut että venäläisten ylläpitämiseksi lähetettyjä ruplia markoiksi rajoituksetta, mutta nyt sitten Tannerin aikana onnistuttiin neuvottelemaan semmoinen järjestely, jossa venäläiset maksoivat länsivaluutalla sen ylläpidon täällä. Tosin siinä vaiheessa sitten ne vaihtoehtoiset määrätkin alkoivat jäädä pieniksi, koska tämä Venäjän valtakunta oli hajoamassa. Vasemmistoenemmistön eduskunta hajotettiin. Mitäs Tanner siitä? Ymmärsikö hän sitä vai paniko joukon porukassa vastaan? Kyllähän siis tätä pidettiin, tätä eduskunnan hajottamista, joka seurasi tätä valtalakia, jossa eduskunta ilmoitti ottavansa korkeimman vallan Suomessa, niin tästä seurasi eduskunnan hajottaminen ja tätähän hajottamista Tanner ja puoluetoverinsa piti laittomana tietenkin. Ja siitä oli tietysti myöskin sitten konkreettista seurauksena se, että kun järjestettiin sitten hajotusvaalit, niin sosiaalidemokraatit menetti enemmistönsä tässä eduskunnassa, ja tämä johti sitten syksyllä 17 näiden yhteiskunnallisen suhteiden kärjistymiseen tavattomalla tavalla, niin kuin tiedetään. Mutta se jakoi tietysti sillä tavalla jo sitten sosiaalisen puolueen, että osa piti tätä niin hävyttömänä, että se antoi sitten oikeutuksen tähän niin kuin radikaalimpaan touhuun, mutta siihen nyt Väinö Tanner ei lähtenyt. Oikein ei minkään lähteiden mukaan niin lähtenyt. Sitten kun sisällissota kuitenkin alkoi, niin hän oli Elannon johdossa ja sehän oli tietysti hyvin keskeinen paikka. Maa on sotatilassa ja Elanto on keskeinen ruokatarvitteiden välittäjä. Miten arvioisit hänen rooliaan tässä vaiheessa? Jälkeenpäin niin sanottu Valkoinen Suomi tietysti hyvin pitkään muistutti siitä, että Tannerin Elanto oli punakaartin muonittaja. Mutta oli vaihtoehdot kyllä aika vähissä, jos koko Etelä-Suomi oli punaisten hallussa. Ja punaiset oli Helsingin vallanpitäjiä. Niin. Ja sitä paitsi, niin Väinö Tanner ei halunnut, että ihmiset kuolevat nälkään. Ei punakaartiakaan saanut tappaa nälkään, ainakaan jos se Tannerista ja Elannosta riippui. Mielenkiintoista, että Mannerheim vielä muistelmissaan viittaa tähän, että hän niin kuin puolustaa omaa käyttäytymistään sillä, että Elanto oli ruoan jakelija punaisille, mutta sitten korjasi kyllä näkemystään. Korjasi näkemystään tietysti, mutta totta kai se korpesi Valkoisen armeijan ylipäällikköä se, että niin kuin tuommoinen sotilasjohtaja miettii sitä, että olisiko ratkaisu tapahtunut aikaisemmin, jos ei näin ja näin olisi ollut, mutta kyllä siis minusta
Tannerilla ei ollut mitään vaihtoehtoa, eikä Elannolla ollut vaihtoehtoa. No sitten, kun sisällissota oli päättynyt ja vähän aikaa kului, niin päästiin Tarton rauhanneuvotteluihin. Juha, mikä oli, Tanner oli mukana siellä. Miten sä arvioit Tannerin roolia näissä rauhanneuvotteluissa? No Tannerhan oli valittu sitten sisällissodan jälkeisessä ensimmäisessä vaaleissa eduskuntaan ja hän oli tietysti puoluejohtajana etuoikeutettu osallistumaan tähän kielitaitoisena miehenä. Tarton rauhanvaltuuskuntaa johti J.K. Paasikivi, jonka kanssa Tanner myöhemminkin sitten neuvotteli venäläisten kanssa vuonna 1939. Eli Tanner teki kaksi rauhaa. Näin voi sanoa. Hallituksen ohjeethan Tarton rauhanvaltuuskunnalla oli semmoiset, että Suomelle piti saada Vienan, Karjala ja Kuolan Niemimaa. Ja näillä eväillä Paasikivi ja Tanner ja Väinö Voijomaa matkusti sitten neuvottelemaan venäläisten kanssa. Ja Tannerin linjahan tässä oli sovinnollinen ja he tyytyivät sotaa edeltäneisiin rajoihin sillä muutoksella, että vedoten erääseen tsaarin aikoinaan antamaan sopimukseen, niin Suomelle sitten annettiin tämä Petsamon alue, joka aikaisemmin ei ollut Suomelle koskaan kuulunutkaan. Mutta pari kuntaa annettiin niin, sitten. Niin, suomalaiset oli siinä ennen tätä rauhansopimusta niin miehittäneet Repola ja Porajärven kunnat tuolla Ilomantsin takana ja niitä vastaan sitten venäläiset tämän Petsamon suostuvat myöntämään, mutta nämä alkuperäiset suursuomihaaveet tietenkin osoittautuvat turhaksi ja Väinö Tanneria ja muita rauhanneuvottelijoita, Paasikiveä ja näitä niin pidettiin sitten häpeä rauhan tekijöinä oikeistopiireissä. Joo, ja sehän sai se symbolisen vielä siinä, kun Bobby Siveen ampui itsensä ja sitten tämä luoti ommeltiin AKS:n lippuun. Niin Bobby Siveen oli ylioppilasaktivisti, joka toimi Rapolan nimismiehenä tällä miehityksen aikaa. Mutta siis se, mikä Väinö Voijomaa, joka oli semmoisessa suhteessa Väinö Tanneriin, että aina välillä kovasti kritisoi ja välillä ihaili, niin hänen muistelmiensa mukaan Tanner kävi, tai jotenkin se käy ilmi, että Tanner uskalsi käydä omia neuvotteluja, epävirallisia neuvotteluja venäläisten kanssa. Ja tämmöinen venäläinen, varsinkin neuvostovenäläisten tapa on vielä, että jos tulee salateitä, sama informaatio, kun tulee virallista tietä, niin sitten vasta uskotaan. Jos tämä pitää paikkansa, niin Tanner on ollut sitten myöskin oma aloitteinen siellä. Ainakin on kiistatonta lähteiden mukaan se, että Tanner ja Paasikivi oli tämän valtuuskunnan johtohenkilö. Todellisuudessa, joo. Se oli mielenkiintoista, että entä kun Tarhon rauhansopimus tehtiin, niin tuo rajatilanne oli aika epäselvä itse asiassa myöskin Karjalassa. Ja sen ylihän käveltiin molempiin suuntiin, mutta ei päässyt turvallisesti liikkumaan. Ja sen jälkeen nyt on vasta sitten rupesi ne ihmiset, jotka oli ajautunut siellä sodan jälkeen pitkin Venäjää, niin hakeutumaan Suomeen. Tuli vastaan sellainen mielenkiintoinen yksityiskohta, että Suomen Pankin konttori Pietarissa oli se paikka, jossa täytettiin evakuointipaperit. Se oli silloin kyllä jo toisen valtion alaisuudessa, mutta palataan siihen toisessa yhteydessä. Mennäänpä tästä eteenpäin. Sinä teit todella sen ohjelman Risto Rytistä takavuosina, olet nyt tutkinut Tanneria. He tutustui toisensa 1919, eli sisällissodan jälkeen. Ryti tuli silloin eduskuntaan ensimmäistä kertaa, Tanner 7. kertaa. Ajatelkaa, 10 vuotta eduskunnassa ja 7 vaalit. Että kyllä se ihan vakaa tulee. Lyhyet valtiopäivät. Lyhyitä valtiopäiviä. Jopa lyhyempiä kuin meillä Kekkosen aikaa. Meilläkin meni aika tiuhaan. Tanner valittiin muuten eduskuntaan uransa aikana 15 kertaa. 15 vaalissa. Kuudella vuosikymmenellä, eikö seitsemällä vuosikymmenellä? Seitsemällä vuosikymmenellä. Joo. Mutta mikä oli näiden miesten suhde alusta pitäen, Lasse? Palataan tähän sodan vaiheisiin myöhemmin. Siis mulla henkilökohtaisestikin on semmoinen niin kuin aha-elämyksiä tullut tietysti silloin, kun tein sitä yleisradiollista ohjelmaa, että jotenkin se talvisodan alkaminen ja se seuraava päivä on ollut niin kuin kaikilla muistissa, poliittisessa historiassa muistissa, että siinä niin kuin mukaan vasta Ryti ja Tanner olisivat niin kuin heidän kohtalonsa yhtyneet, mutta he olivat 20 vuotta sitä ennen niin kuin jatkuvasti tekemisissä. Se alkoi tietysti silloin 1919 ja
Mä luulen, että siinä oli myöskin vähän samantapaiset luonteet. Tapasivat toisensa ja jollakin lailla syntyi semmoinen yhteys, että nämä herrat pystyvät keskustelemaan toistensa kanssa ja luottamaan siihen, mistä on puhuttu ja mistä on sovittu. Ja molemmat tarvitsivat tietysti perusteluja asialle. Ne oli hyvin asiakeskeisiä miehiä, molemmat. Voisi sanoa, että molemmat oli sellaisia, jotka oli aika vähän viileitä siis ihmisinä. Ei kovin vahvaa empatiakykyä ollut. Ei ollut kovin vahvaa empatiakykyä, että niin kuin numeroitten ja asioiden kautta mietittiin ratkaisuja siihen. Toinen oli vasemmistosta ja sanotaan, että yksi selkeä ero on tietysti se, että Risto Ryti oli aika julmana niin kuin punaisten kohtelun takia, mutta silläkin on yksi selitys, että kun hän oli silminnäkijänä vaimonsa kanssa mommilla veriteoissa, että siellä onnistui hiuskarvan varassa pelastumaan. Onnistui pelastautumaan, että hän on ollut siis niin sanotusti punaisen terrorin silminnäkijän. Ja taas Tanner teki paljon töitä sen eteen, että punaisilla olisi inhimillisempi kohtelu. Mutta niin kuin sanottu, niin nämä kaverit toisensa sillä lailla ystävystyivät toisiinsa ja kun talvisota alkoi, niin ne oli siis todella 20 vuotta tehneet töitä yhdessä. Linda Tanner oli sanonut tuosta Väinöstä, että Väinö tietää kaiken menneisyydestä ja nykyhetkestä, mutta Väinö ei ymmärrä tulevaisuutta, kun Väinöllä ei ole mielikuvitusta. Ja se käy hirmu usein esiin niin kuin Väinö Tannerin elämän aikana. Hän luulee ja toivoo ihmisistä parempaa. Ja siis hän ei uskonut sodan mahdollisuuteen. Hän ei uskonut Hitlerin valtaan nousuun. Hän oli 30 vuotta ravannut Saksassa ja ihaillut saksalaista osuustoimintajärjestelmää, saksalaista pankkijärjestelmää, saksalaista sivistystä ja kulttuuria. Joku sanoi, että siellä on tämmöinen hourupää Hitler, joka saattaa nousta valtaan. No eikä nouse. Ei ne nyt niin hulluja voi saksalaista. Eli hänellä oli tämmöistä, joka tunneköyhyyttä, mutta myöskin siis mielikuvituksen puutetta. Ja palataan tähän vielä tuossa talvisodan kynnyksellä. Ehkä yksi semmoinen detaili kuitenkin. Pitää muistaa, että siis Ryti ja Tanner oli läheisessä yhteistyössä. Niillä oli myös Kyösti Kallio. Ne tapasivat kaikki 39. Niiden ero 20-luvulla oli se, että heti sisällissodan jälkeen oli se, että Kallio asettui sovinnon puolelle. Hän on sovinto, ei kostoa. Ja Tanner ja Kallio työskenteli sovinnon puolesta koko ajan, kun Ryti tuli lähetystä kauempaa. Sitten ne tapasivat yhteisessä missiossa 39. Mutta mennäänpä sitten eteenpäin. 20-lukuhan oli itsenäisen valtion ensimmäinen täysi vuosikymmen. Siellä oli monenlaisia vakauttamispyrkimystä. Suomi haluttiin liittää kultakantaan ja liitettiinkin. Ryti oli pääjohtaja. Mikä oli tässä tilanteessa Tannerin kanta? Oliko Ryti ja Tanner samaa mieltä? Kuinka vahva oli Tannerin roolipäätöksiä tehtäessä? Ryti ja Tanner, talouspoliittinen yhteistyö tosiaan alkoi jo siinä 20-luvun alussa viimeistään, ja Tannerhan oli sitten poliittisissa keskusteluissa jo aikaisin ollut sitä mieltä, että ykkösprioriteettina sen aikuisissa oloissa oli inflaation pysäyttäminen ja valtion budjettialijäämän lopettaminen. Ja hän joutui tässä sitten taistelemaan oman puolueensa vasemmistosiipeä vastaan, joka olisi ollut erilaisella kannalla valtiontalouden suhteen, mutta tämän vakauttamispolitiikkahan sitten toteutui käytännössä Rytin ollessa valtiovarainministerinä, josta hän sitten myöhemmin tuli Suomen Pankin pääjohtajaksi, ja Tanner tuki tässä Rytin politiikkaa kautta linjan. Semmoinen ero ehkä oli, että silloin ennen Rytin pääjohtajakautta niin Suomen Pankissahan oli pankkivaltuuston puheenjohtajana Ville Lavonius, vakuutusjohtaja, joka olisi halunnut vahvistaa Suomen markkaa enemmän kuin mihin Ryti oli valmis ennen kuin se kytketään kultakantaan. Ja tässä Tanner oli tämän vahvemman
markan puolella, mutta sitten Rytin tultua Suomen Pankin pääjohtajaksi, niin mukautui sitten Rytin linjaan, joka oli se, että markka kytkettiin kultakantaan hiukan aliarvostettuna. Mutta sillä seurauksella, että inflaatio maassa pysähtyi ja asiat oli vakaalla kannalla, kunnes sitten suuri maailmanpula 30-luvun alussa romahdutti koko tilanteen. 27 muodostettiin ensimmäinen sosiaalidemokraattinen vähemmistöhallitus. Relanderia presidenttinä ei pidetty kovin vahvana, pikemminkin päinvastoin. Mistä hän sai tällaisen ajatuksen? Tähän on niissä ajoissa erittäin voimakas radikaali veto. Pitää muistaa, että oli vajaa 10 vuotta sisällissodasta, maa oli täysin jakautunut. Hän valitsee vasemmalta pääministerin. Luultavasti Relander oli, ja kaikkien niin kuin lähteiden mukaan, hän oli vähän pehmeä ihmisenä, mutta niin sanottu hyvä ihminen. Eli hän halusi hyvää ihmisille ja hän halusi jättää jonkinlaisen jäljen. Täytyy muistaa, että siis oli vähemmän kuin 10 vuotta niin kapinasta ja vapaussodasta ja niin edelleen. Ja se oli aikamoinen veto, että nimitetään ikään kuin hävinneen puolen puolueenjohtajan vähemmistöhallitus. Mutta kun presidentin asema antoi siihen oikeuden, ja varsinkin kun se tilanne oli semmoinen, niin kuin hyvin usein suomalaisessa politiikassa, että ensin puolueet ilmoittaa, kenen kanssa ne ei ainakaan rupea mihinkään. Tämä ihan viime aikoinakin on tapahtunut. Niin, että mihinkään yhteistyö ja niin edelleen. Niin sitten yhtäkkiä presidentti huomaa, että hei, no mutta sitten jos tuomari Tanner muodostaisi tämmöisen hallituksen, ja vähän hölmistyneenä niin kuin näin kävi, ja se kuitenkin pysyi pystyssä ihan kohtuullisen ajan, koska eri syistä sitten eri puolueet tukivat sitä eduskunnassa, että sitä ei kaadettu heti ensimmäiseen välikysymykseen. Mutta siitä tuli paljon suurempi niin kuin symbolimerkitys, joka sitten, jota meillä vähän niin kuin tässä historian kaanonissakin on toistettu. Eli kun sitten Relander presidentti sairastui, kun presidentti piti ottaa suojeluskuntaan paraatin vastaan tuossa Senaatin torilla. Niin sisällissodan päättymisen niin. Vuosipäivänä, niin. 10-vuotispäivänä. Niin. Pitää muistaa, että se oli vielä se päivä. Juuri näin. Niin VT-presidentti, eli pääministeri Väinö Tanner ottaa sen vastaan. No ei hän hirveän innostunut ollut siitä, mutta hänen sanoneen, että kun näin hommat otetaan, niin ne hoidetaan myöskin sitten. Ja näin meni, ja hän sai haukut oikealta ja vasemmalta. Koska hän sanoi, että tässä hommassa ei saa valita ruokiaan, vaan ne on syötävänä. Kaikki on. Joo, niin ensinnäkin niin oma porukka, eli vasemmisto haukkui hänet, että kehtaa mennä niin kuin lahtareiden marssin ottaa vastaan. Ja sitten tietysti nämä Lapuan liikkeen väki ja nämä oli kauhean äkäisiä, että kehtaattekin niin kuin tehdä kunniaa tuommoiselle punikille siinä. Tanner sanoi, että hän selvisi kyllä, hän hommas sylinteri hatuun ja sitten oliko se sihvo siinä takana, joka kertoi aina, milloin pitää ottaa lakki päästä. Ja kenraalit, jotka osaa tämän protokollan, niin se meni oikein hienosti siitä. Mutta se oli hieno sitten kuitenkin niin kuin myöskin symbolisena eleenä, koska ehkä vielä tärkeämpää kansakunnan kannalta oli se, että näissä kunnallisvaaleissa heti sisällissodan jälkeen niin pääsi jo vasemmistolaisetkin kunnanvaltuustoihin, mutta sitten, että tämmöinen demari johtaja pääsee joksikin aikaa pääministeriksi, niin oli sekin aika hieno yhdistävä tekijä. Sitten jatkuu vahva talouden nousu, mutta 30-luvulla sitten Suomi ja koko maailma syöksyi lamaan. Tästä suuresta lamasta tullaan järjestämään erillinen näyttely täällä Suomen Pankissa. Mikä oli pankkivaltuuston ja Tannerin rooli tämän laman ajan vaikeina vuosina 30-luvulla? No, kun lamahan aiheutti Suomessa tavattomia taloudellisia vaikeuksia, varsinkin metsätaloudessa ja maataloudessa, jossa tuottajahinnat laskivat ja puun hakkuut romahti ihan murto-osaan siitä, mitä ne olivat olleet. Tämä aiheutti sitten voimakkaita jännitteitä, jotka ei vähiten suuntautui Suomen Pankkia kohtaan, joka
pari vuotta laman alkupuoliskon yritti sinnitellä kultakannassa, kunnes sitten Englantia seurata joutui antamaan periksi. Tässä Tanner tuki Rytiä varauksettomasti tässä Rytin pyrkimyksissä torjua näitä inflaatiopaineita ja sitten myöhemmin kultakannasta luovuttua, niin niitä vaatimuksia, joita esitettiin niin kuin voimakkaaksi Suomen Pankin setelirahoituksen lisäämiseksi. Tässä hän sitten muutenkin oli talouspolitiikan johtoasemissa, täällä hän asetettiin sitten valtion menojen supistamislautakunta, jossa taas oli Paasikivi puheenjohtajana ja Tanner keskeisenä jäsenenä, jotka sitten päätti alentaa virkamiesten palkkoja 5% 3 vuodeksi. Mutta onko se niin, että naimattomilta alennettiin 10%? Joo, naimattomilta 10% ja perheellisiltä 5%, mutta kaikkien pienipalkkaisimpia ei alennettu ollenkaan. Mutta 3 vuonna nämä alennukset sitten tehtiin tämän valtion menojen supistamislautakunnan johdossa. Hieno nimi. Siellä oli mukana, Paasikivi oli kanssilautakunnassa. Paasikivi oli puheenjohtaja, sitten oli Risto Ryti, Väinö Tanner, Alexander Frey, joka oli Yhdyspankin pääjohtaja, ja sitten Tyko Reinikka, Maalaisliiton kansanedustaja. Mennäänpä sitten tähän seuraavaan isoon poliittiseen käänteeseen Suomessa, se oli Cajanderin hallitus. Se oli ollut 10 vuotta aikaisemmin, oli ollut demokratian vähemmistöhallitus, mutta sitten tuli punamulta yhteistyö. Ja se joutuu tietysti, talous oli hyvin vahvassa iskussa. Lasse Letsen vastaväitti ja Timo Soikkanen on väitellyt tästä aiheesta, joka on hyvin mielenkiintoista. Miten arvioit sen ajan talouspolitiikkaa ja haasteita, Juha Tarkka? No, Tannerhan edusti tämmöistä säästäväisyyslinjaa tässä noususuhdanteessa ja häntä on myöhemmistä kritisoitu, varsinkin puolustusmenojen pienuudesta. Hän yritti vastustaa Mannerheimin toiveita puolustusmenojen kasvattamiseksi ja näin poispäin. Ja hän sitten, kun valtiontalous muuttui ylijäämäksi, silloin Suomi oli tavattoman voimakkaassa taloudellisessa kasvussa, niin Tanner perusti suhdannerahaston, johon pantiin näitä rahoja sivuun, siltä varalta, että tulisi uusi lama. Ja tästä sitten he Rytin kanssa kansantaloudellisessa yhdistyksessä väittelivätkin siitä, että onko tämä nyt riittävä tämä suhdannerahasto vai ei. Mutta ne ongelmat ei sitten tulleetkaan uuden laman muodossa, vaan sitten maailmansodan syttymisen muodossa. Silloinhan tuli iso rooli Tannerilla. Kyllä, mutta siinä oli myöskin semmoinen, että koko ajan siis Tanner oli niin kuin nyt kiistaton vasemmiston johtaja. Hän oli marssittanut valitsijamiehensä Kyösti Kallion taakse sitten presidentinvaaleissa, joka sitten oli punamulta hallitus ja presidentinvaalit ja niin edelleen. Niin hän oli kiistaton johtaja ja totta kai silloin sekä puolustusneuvoston puheenjohtaja Marsakka Mannerheim että muu puolustusväki ja oikeisto sanoi, että siis kun Tanner ei ymmärrä maanpuolustuksen päälle, niin hän käytti monta puhetta, niitä oikein siis juhlapuheita ja tämmöisiä esitelmiä, jossa hän perusteli sitä. Ja se perustelu niin kuin isolla pensselillä kuvattuna oli se, että ymmärretään kyllä nämä puolustuksen tarpeet, mutta yhteiskunta on rakennettava sellaiseksi, että työmiehelläkin on jotakin, jota hän haluaa puolustaa. Ja silloin niin kuin, että näihin sosiaalisia parannuksia tehtiin. Ja mä jostain ymmärsin, että vuoden 1939 valtion budjetissa niin puolustusmenoihin uhrattiin 25%. Ja nyt se on 2,5%. Silloin tietysti valtiolla paljon vähemmän muita menoja. Valtiolla oli paljon vähemmän tehtäviä ja Tannerkin muutti suhtautumistaan puolustusmenoihin vuoden 1938 budjettikäsittelyssä. Siihen asti hän oli hyvin niukalla kannalla. Häntä keljutti tämä arvostelu. Ja sitten molemmat miehet hän oli oikeassa. Mannerheim oli oikeassa, että olisi pitänyt ehkä vähän olla rompetta enemmän. Mutta työmies myöskin sitten puolusti isänmaata 1939-1945 ihan sen takia, että oli jotain, mitä kannatti puolustaa. Ja molemmat kehu sitten sodan jälkeen toisiansa vasta, antoivat tunnustusta toisillensa, sekä Mannerheim että Tanner. Molempien reaalio on tärkeää, mutta ehkä ne Mannerheimin liikkeet sodan aikana olisivat hyvin merkittäviä. Se, että luovuttiin
vapaussodan muistopäivästä ja tehtiin, tuli tammikuun kihlaus, ne oli hyvin suuria. Mutta mennäänpä sitten siihen marraskuuhun 1939. Silloinhan ensimmäisen päivänä marraskuuta, kun Suomen Pankin vaikka avasi ovensa, niin joulukuuta, niin Väinö Tanner marssi sisään, sota oli syttynyt, pyytämään Risto Rytiä pääministeriksi. Ja vähän myöhemmin sitten tuli myöskin Kyösti Kallio. Miksi nämä kaksi päätyivät samaan henkilöön, Juha? Ja miksi Väinö Tanner ensin? No, hallituksen vaihdossa oli itse asiassa käynnistynyt edellisenä päivänä, jolloin Kajanderin hallitus oli ensimmäisen sotapäivän iltana saanut luottamuslauseen eduskunnassa, mutta tämä luottamuslause oli muodollisuus ja välittömästi äänestyksen jälkeen Tanner oli marssinut Kajanderin puheelle ja sanonut, että hallituksen on erottava ja jos ei se eroa, niin hän vetää sosiaalidemokraattiset ministerit pois hallituksesta. Ja tässä tilanteessa tietysti sitten hallitus erosi ja Tanner oli puhunut myöskin jo aikaisemmin Kallion kanssa siitä, että Rytistä pitäisi nimenomaan tehdä pääministeri. Ja nyt voi miettiä, että minkä takia. Hän oli tietysti ensinnäkin luonteen ominaisuudessaan kylmähermoinen mies. No niitä oli ehkä Suomessa muitakin. Toisaalta hänellä oli suomalaisista johtavista henkilöistä parhaat suhteet länsivaltoihin, varsinkin Amerikkaan ja Britanniaan, johtuen hänen toiminnastaan finanssidiplomatiassa. Ja silloin toivottiin tukea länsivalloilta ja ajateltiin, että Ryti olisi oikea henkilö sitä tukea saamaan. Mutta kyllä keskeinen rooli asia varmaan oli siinä, että sekä presidentti Kallio että sitten valtiovarainministeri ja pankkivaltuuston puheenjohtaja silloin Tanner, niin oli tosiaan Rytin läheisiä työtovereita. Tanner 20 vuoden ajalta ja Kalliokin oli istunut Suomen Pankin johtokunnassa koko 30-luvun ennen kuin hänet valittiin tasavallan presidentiksi, niin Rytin läheisimpänä työtoverina johtokunnassa, että nämä miehet tunsi Rytin erittäin hyvin ja olivat kuulleet niin kuin samaan sisäpiiriin näitä sota-ajeltavissa. Ja Kallio varmaan tunsi omat rajoituksensa. Kallio ei puhunut mitään kieliä. Joo. Ja hänellä terveyskin vähän reistaili. Mutta täytyy sanoa, että kun Ryti ja Tanner nyt tässä dramaattisessa tilanteessa toisensa kohtasivat, niin siinä kohtasi myöskin aikakautensa kaksi kansainvälisintä suomalaista. Tanner oli valittu 27 koko maailman osuustoimintaliikkeen puheenjohtajaksi. Ja valintakuulema tapahtui sillä tavalla, että ehdokkaiden joukossa, siis koko maailmasta, ei ollut yhtään niin kielitaitoista ja esiintymiskykyistä kuin Väinö Tanner. Ja tietysti ihmetyttää tänä päivänä, että mutta ne oli harvassa ne, joilla oli nämä kansainväliset osaamiset. Ja Ryti taas oli ollut Kansainliiton finanssikomiteassa ja sitten Bank of International Settlementsin johdossa kokouksissa. Että molemmilla miehillä oli ainoalaatuiset kontaktit. Mutta sitten vielä siis, vaikka kun Tanner ja Kallio pyysivät Rytiä ja Kallio lopulta taivutti hänet, niin sitten Tanner joutui lähtemään mukaan hallitukseen. Itse asiassa Tanner itse sanoi, että yksi tekijä, joka vaikutti Rytin suostumiseen, oli se, että hän lupautui Rytin hallituksen ulkoministeriksi. Ja hän myöhemmin sanoi, että tämä on hänen uransa kohtalokkain päätös. No nyt viime aikoina on julkisuudessa ollut paljon keskustelua, miten mediassa ministerit kertovat liikuntaharrastuksestaan. Niin tämän ajankohtaisen aiheen vuoksi näytämme nyt yhden filmin. Tässä muuten ennen kuin mennään siihen, niin tässä unohtui näyttää tämä kuva Tannerin pankkivaltuustossa, jossa on nyt Tannerin ajan pankkivaltuusto juuri silloin sodan aattona, jossa istuu paitsi pankkivaltuutetut, niin myöskin sitten johtokunnan jäsenistä tässä oikealta Jukka Rangel ja Kaaperi Kivialho ja von Hörlin. Mutta mennään siihen Erkin lupaamaan liikuntapätkään, joka on tässä. Suomen ja Ruotsin välinen marssimaaottelu saa koko kansan vanhuksista lapsiin saakka liikkeelle. Eduskunta marssii. Kansanedustaja Tanner.
tasavallan presidentti Ryti ja pääministeri Rangel. Kyllä ne aika pienistä nykyisin jupisivat televisiossa ja lehdessä, että ajatellaanko vaan tämmöistä filmiä. Mutta Tannerilla oli pitkä jakso sota-aikana hallituksissa eri vaiheissaan, niin miten Lassi arvioisit hänen rooliaan ministerinä sota-ajan hallituksissa? Siis se oli tietenkin sillä lailla, että ilman sitä, että sosiaalidemokraatit olisivat, etteivät olisi osallistunut hallitukseen, niin silloin ei näistä sotaponnisteluista ja ylipäätänsä olisi tullut yhtään mitään. Nyt kun sanon, että Tanner ei uskonut sodan syttymiseen, niin kyllä sitten sosiaalidemokraattisessa puolueessa oli paljon sellaista väkeä, joka valmistautui tämmöiseen maanpuolustukseen ja henkiseen maanpuolustukseen ihan sillä silmällä, että jos ja kun se sota syttyy, niin tämä pitää tehdä. Tämä oli alkanut jo 36-37, että oli paljon tämmöisiä hankkeita, joissa haluttiin tavalla tai toisella tuoda nämä yhteiskunnalliset ryhmät yhteen, ja Tanneria pidettiin niistä tietoisena. Esimerkiksi se, että jotka sitten sodan aikana toteutui, sä sanoit äsken tämän tammikuun kihlauksen, jossa niin kuin työmarkkinaosapuolet tunnustivat toisensa, mutta ennen sodan syttymistä oli jo hyvin pitkälle valmisteltu se, että suojeluskunnat antoi julistuksen, että nyt voi demaritkin liittyä suojeluskuntaan, ja SDPn puoluetoimikunta teki vastaavan, että nyt sopii ihan hyvin sosiaalidemokraattien liittyä suojeluskuntaan. Ja lottajärjestöjä ja niin edelleen. Tämmöistä rakennettiin, ja sitten oli myöskin propagandakoneisto. Sitä oli harjoiteltu vuodesta 1937 lähtien, ja siellä oli tämmöinen herra kuin Kalle Lehmus, joka oli jo ennen talvisodan syttymistä, siis Tannerin luottomies, oli laitettu päämajaan tämmöisen niin kuin sensuurin ja Kustaa Vilkunan lähelle sensuuria ja näitä sotapropagandaa miettimään. Ja Kalle Lehmus sitten oli tärkein henkilö päämajassa sitten sotien ajan, ja hän puhui niin kuin Väinö Tannerin äänellä. Jälkiä on jäänyt, mutta ei tietenkään kauhean paljon, koska niistä ei paperille kaikkea laitettu. Mutta sen takia se Tanner oli siellä siis paitsi edustamassa omaa poliittista viiteryhmäänsä, niin myöskin edustamassa sitä toista puolta kanssaan. Ja sitten kun omakin porukka, sitten kun Saksan sota-onni oli kääntynyt lopullisesti ja ruvettiin niin kuin hakemaan poispääsyä sodasta, niin edelleen Tannerin piti olla, nyt kun jälkeenpäin katsotaan, niin Tannerin piti olla loppuun asti hallituksessa. Ja 1944, kun tätä taas kerran SDPn toimikunnassa käsiteltiin, niin hän sanoi ne kuuluisat sanansa, että jos ajattelette minun parasta, niin käskette minun lähteä hallituksesta, jos ajattelette isänmaan parasta, käskette minun pysyä hallituksessa. Sota-ajan valtiovarainministerin homma on vähän erilainen, kun maa on säännöstelyssä ja pääomat ei liiku rajojen yli ja keskuspankin pitää rahoittaa valtiota. Miten valtiovarainministeri toimii sodan aikana? Mikä hänen tehtävänsä on, Juha? No, kyllähän valtiovarainministerin tehtävä, siis Tannerinhan oli keskeinen rooli hallituksessa noin yleispoliittisesti ja muuten, mutta hänen roolinsa valtiovarainministeri oli tietysti aika paljon passiivisempi kuin mitä se olisi ollut rauhan aikana, koska sotaponnistuksia rahoitettiin keskuspankista ja yksityisistä pankeista setelirahoituksella ja pankkilainoilla melkein rajoituksetta. Valtiovarainministerin tehtävänä on paitsi tietysti
hoitaa niin, että rahoitushuolto toimii, niin sitten edistää kansalaisten säästäväisyyttä, koska sitä liikakysyntää, joka markkinoille tuli tämän setelirahoituksen muodossa, se piti yrittää sitoa kaikin tavoin sotaobligaatioilla ja erilaisilla pakkosäästämisjärjestelmillä, jolla saataisiin sitten sidottua sitä ostovoimaa, joka muuten tulvi markkinoille tämän valtion tavattomien budjettialijäämiä, jotka monetaarisesti rahoitettiin, niin niiden kautta. Tämä oli se keskeisin probleemi. Toinen sitten kysymys tietysti ulkomaankaupasta, mistä kaikki tarvikkeet saadaan. Ja kauppahan suuntautui siinä vaiheessa Saksaan ja sitten sen kanssa joko miehittämiin tai liittolaissuhteessa oleviin maihin. Suomen elintarvikehuollon kannalta Tanska oli keskeinen kauppakumppani, joka oli silloin Saksan vaikutuspiirissä. Menemme nyt sodan jälkeen se aikaa, tässä olisi paljon vaiheita, mutta kun on sovittu, että tunnin verran keskustellaan, niin molemmat sitten vierekkäin marssivat tuossa Ryti ja Tanner sotalaisyllisyysoikeudenkäynnistä syytettyinä Suomenkin vastaavaa, että säätalon rappusia ylöspäin. Molemmat sai ankarat rangaistukset. Miten heidän vankilavaiheensa erosi toisistaan, Lasse? Sillä tavalla, että Rytin terveys ilmeisesti alkoi pettää ja hän tuli toisenlaisena miehenä sitten vankilasta kuin Tanner, joka kirjoitti siellä paljon kovasti tekstiä, tuhansia sivuja tekstejä, muistelmia ja teki pari käännöstyötäkin siinä. Eli hän niin kuin työllä terapoi itsensä. Ja ne on erittäin hienoja teoksia. Muistan, kun kiusasin Paavo Lipposta, kun hän ensimmäisen muistelmaosansa oli kirjoittanut, sanonut, että pieni linnatuomio olisi tehnyt hyvää. Linkomiestäkin loistavat muistelmat siellä. Eli toisin sanoen tällä tavalla... Niin kun... Mitä sä olet kirjoittanut jos? Terapoi itsensä. Ja samalla pysyy sitten myöskin niin, kun, niin hyvässä kunnossa, että saatto palata sekä elantoon että politiikkaan sodan jälkeen. Mutta se, mikä on, kun näitä ihania anekdootteja on, niin kun Linda Tanner ja Väinö Tanner pelastivat Hella Vuolijoen varvalta kuolemantuomiolta silloin aikoinaan, kun hän hyysäsi venäläistä desanttineitiä, niin kiitokseksi tästä, sitten kun Hella pääsi linnasta sodan jälkeen ja Väinö joutui sinne, niin Hella sanoi, että Väinöllä on liian hyvät oltavat siellä vankilassa. Pitäisi saada huonompi selli. Sitten Väinö Tanner palasi politiikka 49 eduskunta ja 51 pankkivaltuustoon uudelleen. Siis tämän aihe on se, että hän on ollut pankkivaltuutettuna 6 vuosikymmenellä. Ihan tarkka, mitä pankkivaltuusto käsitteli 51? Minkälaisia oli ne suuret kysymykset, jotka sillä oli esillä? No, keskeinen kysymys oli se, että niin kuin tässä tuli esille, niin sodan aikana valtiolle oli avattu rajaton oikeus ottaa luottoa keskuspankista, ja se sai 1% niin paljon kuin valtion alijäämän kattamiseksi milloinkin tarvittiin. Ja tämän systeemin lopettaminen oli se pankkivaltuuston keskeisin tehtävä 50-luvulla. Ja sitten toisaalta johtokunnan tukeminen siinä, kun pyrittiin pikkuhiljaa eroon tästä valuutan säännöstely- tai ulkomaankaupan säännöstelyjärjestelmästä. Siinä tosin pankkivaltuuston rooli oli vähäisempi, mutta Tanner oli aktiivisesti mukana nimenomaan tässä valtion setelirahoituksessa. Siis hän oli aina ollut niin kuin tämmöisen konservatiivisen rahapolitiikan kannattaja ja ehkä enenevässä määrin sitten 50-luvulla jo yksin siinä roolissaan, mutta hän voimakkaasti ajoi tätä setelirahoituksen lopettamista ja Suomen Pankin ohjesääntöön tehtiin. Hän oli silloin pankkivaltuuston varapuheenjohtaja, niin tehtiin ne muutokset, jotka sitten rajoitti valtion luotonotto-oikeutta. Toinen tärkeä asia sitten oli, että alettiin valmistella rahan uudistusta Suomessa, jolla otettiin sitten vuoden 1963 alussa 2-0 pois. Tätä valmisteltiin pankkivaltuustossa monia vuosia Tannerin siellä ollessa. Se kannattaa aina muistaa, että minkä takia Tanner oli ja pysyy niin kuin johdonmukaisesti tällaisena niin kuin makrotalousmiehenä. Se oli osuuskauppa, se oli elanto. Hänhän oli elannossa vuosikymmeniä, hän johti sitä, hän oli jo Saksassa ihan vuosisadan alussa huomannut sen, että osuuskauppaakin pitää johtaa niin, että se pysyy pystyssä ja kannattaa. Eli kun totta kai työväen osuuskauppaliikkeessä, niin työntekijät halusi
vaati parempia palkkoja kuin yksityisellä puolella ja lyhyempiä työaikoja ja kaikkea tämmöistä. Tänne sanoi, että ei se nyt ihan sovi, että tässä tämä hyöty, mikä tästä saadaan, niin se jaetaan jäsenten kesken ja jäsenet ovat niitä, jotka meiltä ostavat. Sitten tämä Tannerin jyrkkä inflaatiovastaisuus, niin sehän periytyy myös tältä jo 10-luvulta niiltä ajoilta, kun hän oli siellä Tokoin senaatissa ja koki sen 10-luvun voimakkaan inflaatiovauhdin, joka painoi sitten tietysti palkkojen reaaliarvo alaspäin ja hänen mielestään se oli epäoikeudenmukainen juttu. Hän oli inflaation vastustaja ja myöskin niin erilaisen finanssipolitiikan. Ja deflaation vastustaja. Sekä hän sanoi molempia. Jossain vaiheessa, että deflaation torjuminen inflaatiolla, hän vastustaa molempia, mutta se on niin kuin piruajais Belzebubin avulla poistaa jotain. Joka tänään on erittäin fiksu lausunto. No, jos mennään ihan tähän poliittisen uran loppuvaiheisiin. Hän palaa siis SDP:n puheenjohtajaksi. Sitten sanotaan 3 sanaa ja kerro Lasse minuutissa, mitä se tuo sinulle mieleen. Honkaliitto, Kekkonen, Tanner. Hän oli sillä lailla taipumaton ja leppymätön, että hän katsoi, että pitää Suomen politiikkaa koskevat päätökset pitää tehdä Suomessa. Ja yöpakkashallitus. Hän oli just tullut uudelleen SDP:n puheenjohtajaksi ja yöpakkashallitus 57 oli todella traumaattinen tälle vanhalle miehelle, koska sehän oli se hetki, jolloin Neuvostoliitto päästettiin myöskin sisäpolitiikassa puhemieheksi Suomessa, kun toisin sanoen oli hallitus muodostettu, mutta siinä oli naamoja, jotka ei miellyttänyt Tehtaankatua eikä Moskovaa, niin se piti sen takia hajottaa. Tänne sanoi Johannes Virolaiselle, kun Virolainen itki tätä tilannetta, sanoi, että nythän muodostetaan Suomen hallitusta eikä Neuvostoliiton hallitusta. Mutta se ei auttanut, siis tilanteet oli jo mennyt käsistä. Ja sitten viimeinen rypistys oli tietysti Honkaliitto, koska vielä silloin ajateltiin, että 62 vaaleissa voitaisiin presidentti vaihtaa. Ja olisi varmaan voitukin vaihtaa niillä voimasuhteilla, jotka vielä silloin politiikassa oli, jos ei olisi tullut niin sanottua ulkoa päin voimakasta painostusta, joka oli nootti, oli tietysti se, joka ratkaisi sen kaiken. Ja ehkä Honka nyt ei ollut ihan kaikkein karismaattisin ehdokaskaan. Ehkä ei, mutta kuunnellaanpa vähän Tannerin ääntä. Tämä oli ennen Honkaliittoa, mutta kuitenkin presidentinvaalien jälkeen 56. Ja yöpakashallituksen jälkeen. Ja sen jälkeen, niin tässä on nyt yksi hänen haastattelunsa. Joo, tämä filmipätkä on tehty Suomen vuoden 19 hallitusmuodon täyttäessä 40 vuotta vuonna 59. Ja silloin Yleisradio teetätti tämmöisen filmipätkän, jossa Väinö Tanner kertoo käsityksiään Suomen hallitusmuodosta. Tämä on nyt vain katkelma siitä, mutta näin se menee. Miltä asia näyttää näin 4 vuosikymmenen perspektiivistä? Millaiseksi hallitusmuoto on osoittautunut käytännössä? Mitkä ovat sen hyvät puolet ja mitkä mahdolliset heikkoudet? Kun näin pitkän välimatkan takaa katselee silloisia eri suuntien etsimisiä ja lopullisen ratkaisun löytämistä, niin kaikki koko silloinen touhu tuntuu hyvin suunnittelemattomalta. Mutta olivathan olosuhteetkin silloin niin hyvin koko Euroopassa, erittäinkin meillä, hyvin levottomat, joten on hyvin ymmärrettävää, ettei ensihädässä löydetty oikeata ratkaisua. Että tämä silloin synnytetty hallitusmuoto kuitenkin on täyttänyt tehtävänsä, sitä osoittaa se seikka, että se tällä hetkellä vielä on jokseenkin samassa muodossa kuin alkuperäisesti hyväksyttynä. Ainoastaan 3-4 pienempää korjausta tai lisäystä on hallitusmuotoon sen jälkeen tehty. Se lieneekin tällä hetkellä, niin on sanottu, Euroopan vanhin voimassa oleva hallitusmuoto. Tämä hallitusmuoto on hyvin täyttänyt tehtävänsä tähän saakka. Sen tukemana ja sen perustalla on voitu työskennellä valtiossa elämässä hyvin tietäen, että asiat ovat oikein järjestetyt alusta saakka.
Tämä onkin erittäin tärkeätä semmoisessa laissa kuin hallitusmuoto, joka koskettaa jokaisen ihmisen joka päiväistä elämää mitä läheisimmin. Virheitähän siinä on oltu löytävinään. Yksi ja toisia muutosehdotuksiakin on tehty. Ne ovat kuitenkin kaikki jääneet toteutumatta. Vain eräs vaatimus elää yhä edelleenkin, ja se on kysymys presidentin vaalitavasta. Se seikka, että tähän astisista presidenteistä yksikään ei ole tullut valituksi perusäänestäjien enemmistön mukaisesti, osoittaa, että jotakin on tässä kohden vialla. Loppu yhteenvedon aika. Kysyn Mauno Koivistolta kerron, että puhuitko Väinö Tannerin kanssa siitä, että kommunistit tulee hallitukseen, Eskolta tulee hallitukseen 66. Mitä hän sanoo? Hän sanoi, että joo, kyllä hän puhui Tannerin kanssa. Tanner sanoi, että tärkeintä on pitää arvokkuudesta kiinni. Kun tämä mietin jälkikäteen, niin se varmaan tarkoitti sitä kuitenkin, että jos tullaan hallitusyhteistyö, niin täytyy se tapahtua hyvässä järjestyksessä ja toimia samoilla säännöillä. Miten, jos antaisin teille tehtävän niin, että Juha vetäisi yhteen Tannerin talouspoliittisen perinnön ja Lasse sitten poliittisen perinnön, niin miten se voitaisiin tämä pitkä ura tiivistää? No jos ajattelee sitä, mikä vaikutus Tannerilla on ollut Suomen talouspolitiikkaan, niin kyllä kai yksi semmoinen johtolinja on se, että Suomessahan aina, ainakin viime vuosiin asti, niin Suomi on poikennut muista Euroopan maista siinä, että valtion talous on hyvin vähän velkaantunut. Että se, että valtion velka Suomessa pidettiin niin pitkään, niin pienenä, niin on varmaan osittain Tannerin tai semmoisen linjan peruja, jossa Tanner oli vahvana taustavaikuttajana. Toinen, ehkä jos ajattelee sitten suomalaista talouspoliittista keskustelua, niin meillähän vuosikymmenten mittaan on käyty erilaisia taisteluja vahvemman ja sitten pehmeämmän valuuttapolitiikan puolesta. Ja se seikka, että meillä rintamalinjat on asettunut sillä tavalla, että perinteisesti maalaisliitto ja keskustapuolue on ollut pehmeämmän valuutan kannalla ja sitten sosiaalidemokraatit taas kovemman valuutan kannalla, niin se on kanssa peruja jo niistä 30-luvun väännöistä, jossa Tanner oli siellä rytin tukena sillä vahvemman, kovemman valuuttapolitiikan linjalla. Ja Lasse, poliittinen kyllä perintö. Se on se, että Tanner edusti ihan nuoresta miehestä lähtien ihan vanhukseksi saakka sitä länsieurooppalaista maltillista sosiaalidemokratiaa, joka tarkoitti sitä, että kulttuurillisesti ja poliittisesti kuulumme länteen. Ja sen takia hän oli niin kuin kovin tyrmistynyt siitä, että me vapaaehtoisesti sitten vähitellen luovutimme myöskin päätäntävaltaa niin kuin tuonne Neuvostoliittoon päin. Että hän ei olisi varmaan viihtynyt 70- ja 80-luvun Suomessa ollenkaan sillä tavalla, kun hän vielä elinaikanaan oli. Mutta niin kuin me tiedämme, niin mehän teimme se kaikki oikealta vasemmalle, että me luovutimme pikkusen enemmän tai vähemmän niin kuin tuo määräysvaltaa muille, ja se johtuu myöskin semmoisista asioista, joille ei Väinö Tannerkaan ehkä olisi voinut mitään. Ennen kuin esitän apuja, niin kertoisin meidän seuraavista suunnitelmista. Nyt seuraava aihe, jota tullaan käsittelemään, on Sirkka Hämäläinen. Ja Sirkka Hämäläinen on luvannut tulla istumaan etuperkkiin ja nauraa meille, kun me puhutaan tässä. Hän on pitkäaikaisen pääjohtajauran tehnyt täällä, ja kaksi muuta ideaa, jotka tässä nyt Ellä on se, että eiköhän Urho Kekkonen hänen suhteessa Suomen Pankkiin pitäisi käsitellä. Hän oli Suomen Pankin johtokunnassa, sitten hän oli nimitti johtokunnan jäseniä ja pääjohtajia. Sitten hän kertoi, että voidaan panna myöskin napit vastakkain, olisi yksi aihe. Kolmas, joka vielä on ollut esillä, joka yhdistää sekä johtokunnan että pankkivaltuuston, on tietysti Harri Holker, joka oli siis pitkäaikainen pankkivaltuuston puheenjohtaja ja johtokunnan jäsen. Mutta historian loputon aarreaiti, ja me otetaan hyviä ideoita vastaan. Me suunnitellaan seuraavaa talvea sähköpostilla, mutta nyt lopuksi mä esittäisin aplodit Lasse Lehtiselle ja Juha Tarkalle.
Joo,